Kaliforniassa Yhdysvalloissa maa järisi kahdesti lähellä Petrolean kaupunkia ja Fort Rossin historiallista kylää. Järjestykset olivat voimakkuudeltaan 5,1 ja 4,1 Richterin asteikolla. Täällä kotimaassa kuntavaalien äänestäjät ovat lähteneet liikkeelle sateesta ja tuulesta huolimatta. Äänestyspaikat ovat nyt olleet auki 4 tuntia. Äänestämässä voi käydä ilta 8 saakka. Uusia kunnanvaltuutettuja äänestetään kaikkiaan yli 38 000 ehdokkaan joukosta. Ennakkoon äänensä on antanut jo 24,2% äänioikeutetuista. Kuntavaalien tuloslaskentaa voi seurata Ylen kanavilla, radiossa, televisiossa ja internetissä. Radion valtakunnallinen vaalilähetys alkaa Radio Suomessa kello 19.50. Internetissä Ylen vaalisivujen reaaliaikainen tulospalvelu avautuu noin kello 20. Nettisivuilla voi seurata myös suorana television ja radion vaalilähetyksiä. Kouvolan keskustassa on kuollut 1 ihminen yöllisessä ampumavälikohtauksessa. Välikohtaus sattui Keskikadulla hieman ennen kello 4. Poliisin mukaan kadulla on voinut olla myös sivullisia, sillä ravintolat olivat juuri menneet kiinni tapahtuman aikoihin. Ampumavälikohtaus ei ole kuitenkaan aiheuttanut vaaraa ohikulkijoille. Kouvolan poliisi on ottanut kiinni 4 miestä tapaukseen liittyen. Ampumavälikohtausta tutkitaan tappona.